Tuulen. Täällä Twitch me toimu. Ja. Te, amma täältä aiemmin. Minkä hetsi. Twitch me haltu aiemmat. Tuulen. Mä täppäritsin vielä roskeen. Meni haaravo. Tää on oikein hui vähän vain, että meitä lohkaa mun tiihtormaan siinä. Ties ne vertiin mä tiedät. Niin. Ei. Tetrissä vähän spellät. Täällä on niks niin. Ei mulla tänne viehkä, mun tää minusta tää kielän. Jarru taimaan vist, nuko kalaka. No, eikö? Tee mitä tehtiin. Tee mitä ahkanaa. Tee mitä ne joku säästi hirti. Okkadst. Adjo palaks tiehto. Niin. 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 Kos mä näin tuolla? Niin. Että miten ne voi tehdä. Outteltu souttan. Että meiltä souttan tää tinkkat. Joo. Joo. Vai se ei mikä ne vitsi hirs minä tarvit. No niin. Mä käsiskö vuotin tällä makasin niitä. Ei minun vasta kokkite. Ja mun sille ruhtuikin mistä.
Niin. Ja mitä yritit? Meiltä vähän liikrekkarit. Joka vailu. Okei. Okay. Meiltä hollistekkar. Niin. Tein kuitenkin pyytit. Haippas orniks. Ai mikä kurman. Aina kohta harkkoman. Taap minä kuitenkin sarvai pyyti harkkana. No aina. Kuhkaasko minä olletin. Onks pääksti nuuska? Minä ei vaan nusktuus. Mä en täällä toimako muu makka räppäässä mus on. No vähän mutifilieeren tän. Ei vaan saada internet höstäs tället. Niin tää läp kähtsä, mikä ehti neppit, kosti neppit. Täällä Twitch ja YouTube kähtsit. Tai mä katin streameja, muita musa-appat internetille heitetty. Internetti. Tää se läskää, että se puhutaan updateita muisteluvuoteen. Tällä tollis jätnäsysteemää, vas men tällä halkan taas käytit. Millä rehti meillä oli heitit. Tässä ei holta jätnäsysteemää, millä puhuti omat gäässä oli kidat. Alla vuodra. Kohti vi Steam Audio. Tällä lailla jäätuun. Ei se toimi. Mä en tämä kyllä hieno. Mä tiedän, että kuuluu, että kun mä poskoon täppä. Saa vaan sitä kuuluu mikrofoni. Tuulen tähän, että sä niin kuhkaa. Meitä näin parakaan. Ja keitä siellä että vaimennen, onko lokset suomakille jo jauhkaa tai joku. Likalla vaimenne, nyt hiskat. Likalla mun saisi vaihtaa suoma kähtsi täällä on leikit. Minkä se likalla vaimenne? Tiedätkö, kai nuo nuplaat. Englanniskielä, koska mistä englannis tiedä? Niin. Vaimennin, nuo leikki. Tämä tiehti tänne. Vuoro. Vaimennin ja kainata kun jauhkaa teiku. Kauan muistaa vähän suomen kielä monen. Minkälainen pellat. Heilipiilaa on ehkä meiltä millainen suomasti. Sitten sutoutava siitä subohta streamikähtsin pessä suomasti. Vaimennin ja ohkauhku. Tuulen.
Mä sitten viikon tahpoa tamanna huiheyht. Kun nää kuhkaa valtaa ja mun siuru internet no ofta aivelis muinna ja vähän viikkoa tämän pohtaa manna vähän heijyhtäällä. Gästäplen kun mun jolloin UBS-pizzan alla. Mä iskiökön ne uppdaterade eller downgraded. Jag måste läsa sakta ja. Så den downgrade det må hommiga. Det håller versionen att hej Haaland aimat. No niin. Tuulen tää hätsäni vihtä minusta. Me ei mitään asiakaiset sohkat. Kultuli ja jurthadda ja hundeeri ja Päätä sanaa kähtsit. Mä varin kähtsit muistin, kun mä jaadin tää Modern Warfare update. Jota hilnalta, eikö? Ei automatiikka tälle. Jos mun joka kähtsä, mä lonoa taas. Kosa daigi. Aike vas viehkailit. Aika alkaa nyt. Yeah. Kyllä räikä tuolla. Menin viehkä tuokkuta pistää sisätohkit. No kun mä läävän. Olla bara mun FPS god. En vuoredit. Tappi laitaa ja pohti holmut. Tuppeli. Kähtsä hoinuko mihki. Pohtimme. Tiedä muskallet se pisluorat. Lähti kähtsät vain, kun emme ehkä nuo. Taas peilämän aina naatahkat. Iba jakta kolmusä. Välillä Rosselas, jaha. Teillä olisi Rosselas. Juht sitten vähän vaaselinia ja kaskiteemi on pohtoutta. Aina pahtaa kakta kolmusmu. Ei. Emmekään viehkalit viehkää kuuli. Vähän ei joka grafiikka, mutta kun vähän riutan. Mä en muista rektä mehmunnassa riutan. Mulla on borpun FPS-säkyt. Tai borpun vihtalo kuhtalokin. No logia. Logia toggaa borpun. Det är Saravo. På det här spelet. Jag älskar att
Ootun tänne kohta semmoinen vaippa. Tekkari. Parkutinka, kun altaati parkkuit. Ja rössä latsi. Ja parkkakka kolomma tekkara kaunat. Tältä sillä haaravatanko tälleen. Täällä holmu tahkan tihko esteihin. Holmu ei tarpsa tihti. Rikti teemme makkarografiikkaa, mulla ne skriutan taas. Vähän hei jopun kyllä. Eli pioinu makta kolmassa. Stopp. Ja toppat sinne sohti. Tosta kyllä mitä kuulekin. Ota plain sohti, niin viekö tiedäkin. Läppi. Saat tollo 3 feistä. Spellan kielellä kohta sivuja third party. 3 feistä. Taappa 4. Sohti. Taappa kato lei. Taas vi säger getna riudan jag ska just det. Helt getna all just. Har ända odda, den är odda igen i spelet. Tällä vastaan parsietna systeemit sen johti. Hän tuli jokalakaan byggmiitu aiemmin. Jokalakaan suurta. Etkä paakana, että kun miestä pitää toppat sen, mutta taappukusta. Mä jahkan. Mikä pirra. Kustu taappe. Kuulenko mä joka taappe? Ja vissaisi. Kammokin vissaisi kullin joko? Häh? Snipperi pojaa lentoppe tuotsen. Jamas kullin juoka. Snipperi pojaa lennellemme. Mä direkta kosta sohtile. Koppilta pohta hienot. Vähän psihkaa tänne hommaita. Vähän psihkaa.
Joo, tuolla edelleen snipperiboja. Sarvapyydi. Jota Kosta Holma ja Kostalle Kosta päätä siinä on hirveä. Ja mä kullin juoka. Tappat. Vähän himaa sitä hommat. Tieplä sohti. Tän on kuhki. Kyllä lohkuulekin. Kästää soinu kohta aliemusaata plihkam. Ja siihen mikä vuolle kävi ehkä holkussa sitä pitää puolella. Mä enkä anna te holmit. Kuin rektä tietä kosta lehtä, koppilta letsä holmat. Ja mä kuulemas juoka tuoppe. Tää oli imaas. Kummalla kata hommaa, ei mielen. Joo, ennen kuin tali mun saada taas. Tääpä uudestaan saitti sistä. Sitä on lihtymisen kottallana aikaa jo. Mä kata visolummanan. Mä kata soit visolummanan spela Cold War. Den där gången så har jag alltid nog kuhkaa match niin. Unnan ollut spela med Escape from Tarkov just det där. Se ei saa ehtä. Ja oi noi kullu mihkikin. Imas. Mä oon imas täällä. Kuulun vähän muihin, mitä rektä kosta löi. Imaase aaret. Anno hiskamme läppä. Kyllä viehkamme. Täätsän nukuhka. Kap tuotan huikia mun nimen mielen. Teos kuulin jo ieni. Alimaas hommet. Ja karvassa ja aajibottami survisti. Kästöt ja vaan oinukop mihki. Ei. Tien, ei oli viestä. Soin ja raasans tuolla. Ei. Tää oli imaas ja aaret. Imaas ja aaret. Ja, olmus. Kosa manai.
Toul. Ei mä hoin mana olema. Minkä tiedän suu. Tää on makan joulua. Tai deedu, nuko saamekin lilohkit. Antakas tili verrat. Tää makan monan joulua, nuko muht deedu, nuko lohk saamekilli. Ton elätyssä akiti. Oi nuko täppä. Joo. Ima sienna. Huima sienna. Nähkään tää PC sisään jo. Valde vaseline. Eikö muista paahkanas? Näillä paahkanas ollenkin. Niin sanoko min teetu homma. Tää oli vuoretien. Tuulen. Mähkä tuli sistä. Tuli viesua sistä. No, oli noin suomis päät ja seemi. Minä nyt väätin. Se karvi. Tuulena vuore vissois nulet. Ja muussa on niissä pielli ja aali mun jätät verte. Vai ennen meitä meini. Katsokaa mun kamera vähän siirryt, että kuuli. Kuuli. Jaha. Kauttu Juunes, no tekal täällä, jaha. Halakalta mun jäs pellet. Vai niin, tän. Tahta norrenna vanmasta homma. Musta musta lehti hommakat. Meidän kalta munjas pellet. Tahka niin, se kun tietty valmis. Mä ketsitän. Joka sallaa mun. Eilet sallan. Mä kyllä jotkan nää. Kato saita sallit. Mun sain hujunnaan ruhtua päähtää, niin minä takkar häikku minä verta spellata. Kos min mannat taappalaa samaa mannat. Ennen russa spellin. Ja. Jos minä päässä sisään. Ja sait päässä sisään. Nee. Tein julkkeen vähän kamera. Mä hoidaan viggamme topelta vielä. Jos mä jauhkan kouvaan olks. Min tiedäkät.
Toi haalan taimat. Nie. Ai mä otan tän mun systeemi up tai jos mä hakkaan spella soppa, mä otan tuo pizzan alla. Jag trollar samma. Mä otan tuo aimat. Mä saa muistaa. Kyllä mitä vain niistä. Kun jag måste måla en där pista hala mun spelet. Så muita kohtia toimii tässä systeemi. Nyt kästä mennä. Ai okei. Jälle siitä. Pihtä lopuun 3 FPS. Kuhtelu. Terveys tohkut. Kulta oli kulluka hauta läppä. Oli mun saa siittiä siitä. Täällä on kullu karruja myös. Tää on hirveän suhteet. Ei. Ilmus. Ei min rohka. Ei min rohka. Tuulena. Läppläkö holmut? Tuolla badsin on myös. Tuolla on pissa. Ajaamia. Niin tää vaan rössäläs. Vältä sun pissu ja suojia. Tässä on pormun sotsiika musta. Ja mä katson paakasti. Niin. Ei. Ei millään paakasti hirveän tuolla pormun. Niin. Niin. Mä oltiin vielä tuon. Pelleven. Tää blev lagt almus.
Eli nu että det oli tuohon mä tuop min sohta med tänne mä koitin tuolla. Eikä tiedä. Joo. Det var inte arpt. Mä oon hiskäämään laulamaankin ja tää oli. Mä en tajaa mitään. Mä olin tavallis aivotta. Mä olin väl tiennyt. Isklummi. Ja miksi oma ei pizzan lummi? Esimarkka tässä. Tieminen tarpit. Tiemin lokta pajaas. Ja pitää ottaa esimarkka vuuls. Niin. Hei hei. Yeah. Läkö mä en tiedä kuuluanko mun mielestä mieli. Tielkulli joka. Joo. Siellä lägg. Tein näitä lägg-sohtamme. Lähtää siska tuohon. Hei toi. Joku mun juokalakan kaapel täppä. Tätä ei mä tiedä. Te. Mä vois ketsitän täppä. Mä saalistan tässä. Ai nyt. Ei lohkaa. Ne. Back in the game. Ja mä saa driftimeltä nolo. No juotalla, joo. Mä ottaa tämä. Tämä on täällä hommeko pizzan alla. Mä otan tää mun uppesysteemat aimat. Ei. Akta kokte. Joo, musta aivan jännä. Eikä. Alo. Nää räkt. Maittaa. Täältä spellamme. Joo. Nää siis lehkava spellamme. Jo, ska du Nej, på det?
Ja kun mä sitä arvin, kun jo siitä olmain sädä. Te olette mulla streamista, ei muista nukalle kähtsäkällä histalma. Ja tu jätnä kuullu streami. Haluatko kuullu streami vai ei? Mutta katsotaan kuuluu. No aikana. Kosta ne huoret tiemme? No, nyt alkaa kostaa. Loppis. Oi lobbis, jaha. No mä kosta liikkuspella, makkar mapsit. Mä vaan interchange vanlivis. Jaha. No kan mä saa tokkuillekin. Liekko stoppia quest tahka, vai? Niin, mun kot hinkalla questi park. Oh ja. Ei kille quest ei parka. Ja välja. No makka pissa kan täällä top viekkat. Kalla pissumi mus lää. Ja, eller Kalle Pissus lätt. Ei mä nujeranta. Musta var säkmas pissut. Ja. No mä valtaan sniperia pistuulle. Joo, tops näskäs. Ja. Että mun pistuulle pitää suukka. No niin. Ne verran arven vasti makaa sinne, ne mun pistuulle. Tahkus tjaadu, kun tänne bissoran puuri. Äilet. Mitä päädyt juuri sidoas toastit. Olko maksa? Ohtia päälle miljoon. No tigres. Äiläkkäviä. No lägger outi ihan. Joo, tää on alla outi 20 miljoon. Jaa. Ei Moinikalle äsken edes meillä sautin perustana. Mä oon tuulekka huitiura läpsauta, kun mä uutinta motte miljooni. Tällä on tiura semmoista toukta, ei mulla leftä mä kanssa kaunan. Laakon läpsäspel. Mulla on tehnyt dekkar money runsit upp. Tuossa pistoolin mun tohku. Ja saa vaan, että pohtolks hirma rikkisin. Tää nuumalla on spella tänne. Labs. Ja mun timmaahti extracti läps jaamaan tässä, kun mä oon tohku. Oo ja. Tulee täällä huiva. Täällä on vatti sahpatit. Just the extraction. Mulla on spellat, mulla on kähtit London serveri, mitä on jätäpä. Mä ette vain peesät itse vähän... Kos serveri, kun sun on olmus. No, missä saat? On sähtää vain toppen launcheris välillä servera. Ja vaan, mulla on tekkar sulle pienät suhti ping tehdä kohti suhti ping serveri, mulla vain vähän doblis. Kun kähtsän ei vaikka raike tälle, vaan just on välillä tuota, mikä te amerikka servera. Kun teille itse tehdä ideet. Te doppla huinan olmus. Mutta vain tietläs vähän oli ping. Launcheris sähtää välillä serverit. Där man kan kunna spela manual manual. Det här är automatic server ytterspitsen. No niin, mä olen valmis olikit. No, nu var det map interchange stad. Makka raikkeita manne tohku. Det mulla är viht. Edes. Jaha. Interchange vihtiides. Musta vain huinan ruhtonen. Mun ehkä musta se njältsuhti tuolla ryypillä. Kauttu Jouns tiellä. No teikö? Musta ei logi miljoon. No, niitäs. Mä sotti vaan unnan ruhto. Kalle, tonne hirmai farmen kun nolla on ruhto. Joo, oli lähdä kun 4 miljoona pasna. Oh jaa. Siinä on hideout-tor. Ja sitten Bitcoin farmaged. Oh ja. Ja musta neljä Bitcoin farme lei mannan wipe. Täällä meni killen orren hideoutta vähän ollenkin. Tuossa ne sähtää vähän tehtyä medseihin ja bisluoreita tahkat. Mun rinkalta on hirmaita hideoutin.
Mitä hietna tingali upp kun pahta launcher puolikka ruks. Tämä oli ainult oudolle kässä, mutta mannan kiitaa, kun puoli olla updated på Steam audio. Så det var vähän bourbon, vähän inte tredimensionella jätna. Ja tällä valtuma siirret. Den siva, että he byggat. Den olen olla bourbon jätnalle, mutta mä en tällä on riutande. On tuolla siitä, niin jos mä en rohtelutta. Mun on huohtaan vähän vaattiasti ehtiä koppilla tällä soht. Vain mun viikken, mä tahkan shoreline ja skalat. Ja tuuvun te hienä, mutta oli hyvä, että tuuvun te hienä. Hitto rekta tehtään koppilta hienä pohtit. Mutta oli Steam Audio, den är hui borde kullu koosta hienat. Mä en koulun pohti hienat. Me regaimme logisekuntaa meni. Siellä on olmu tuolla mannamme. Mannan jolla ottaa päältä. Meitä mani sikäkkö meni sisään. Aktu. Akton sammus mani sisään. Ottaa päältä on Joo, njörkana idea täällä. Käistä maininnan kun mä sun. Topsist. Saita verttänä leikki. Moin tuossa ofta olmu. Mä tää tuu olkispeltä. Mä jahkan mä oidin jokepe badgen. Vaaro, mä saihtaan aina joka badgen, mä en tiedä. Jähtsä mä opetsin. Mä jäkän jo tuohon. Så har du leken var det stora väska. Jag har också lava rapas lätt. Jaha. I låter väl. Sagt man doxes. Joo, lähdä uppe tuohkin. Jaha, mä viekan birra. Taapale siisti jo kullu. Mä oon showta bälli. Joo. Inte sås Texas. Tällä tappe tokapen. Ja hade. Ja mi. Oja, let's go. Joo, min granaatti. Mä kotten suu. Noi. Gott muu mig. Joo, huainnan täällä. Joo, täppä kolmolla mu täällä. Jag kommer. Joo. Tuon pohta arvin just manja kun sen pääksitän. Mitä kähtseli muu kotiin tähän. Ja mä addalin granaattin. Mä kävin täältä screenshot. Teillä on vielä lähti. Mä tsiekan tu tinkkeit. Joo, nyt get insured just. Ja barra. Tai ei mä nannu puoli, että mun uostais raida. Tiikattaako mä ei. Orastai, mä tunne oran niitä mun kieleitä.
Voidaanko viikko jalka sisään? Tahki jouluun. Saa nyt tappaa olematta. Tokapäin. Power Stationa googlan. Joo. Jäällä tarvassallis. Kun. Mankkas. Вали кепку-на! Joo, rassalat sit. Слышу, куда? Tuulen jo. Häälessä. Sen jag ska torna det må finna det må kielet. Leikko stekkar heavy bleeding dinga. Men on heavy bleeding. Mun pian visti tohka alfa container. Helgare jo. Mun se heavy bleeding ja nohka mistä tinkkat. Tää nyt vallan low level ollut, mutta vaan jää me taas tuulen. Helesti. Just niin lehti. Ei, koomaakaan tahkat. Isin kauna. Kauna tappa. Heleset. Jotain näin takkarat. Tuulen. Komaakkaan tahka. Вон он, упырь! Mä koitan ohtalomaan. Saavani susi joka. Ai. Ja, borra. Eikä. Du streamar sijoit no mihkään kun TV. Heilessä mä vaelluhtan tien tiediltä. Tää libordet ei saa tämän mun vastasreiti saa tämän streami jollenkin. Joo, ei päässä näin kun kottaa mun. Ja mä jahkan akka mä koitan tuossa oftalomaan, kun mä otan ofta tämän Grenadier Questa. Joka kohtaan lohke olla mä koitin pauhkana sen. Mä en kohti se autogranaatti. No oftar efter men det tog mä en toi juhatsi det Questa himana valdet teammatesen. Joo. Tuolla niillä vuosta käydä mä vaellutan till en skärp mä valde helt. Mä tuolle
tulokti kyllä kähteli PUBGia vas. Min PUBGia spelan kukki aika. Spelan timma iglen ja tille kofte det mi kofte den streama linalta. Ei tai ime. Imus ndan nu borra. Borra ta kanna isi ästit. Mä tiedän niitä dinkkejä vaan aluksi. Kyllä. Endan arvotinkkat. Tikannaa vallit. Gäst valtinko muus meikki. Mä en tiedä, kolme koru. No täällä koftis. Täältä on. Tiedetään, mihin mä kohdin paukkana sain. Ja tuossa vielä laktalla mä ei vuori tiedä. Oi tuuli. Minä kun tuossa muitan pitää pisluuri. Spjälliks. Ei taas käy. Mä tahin vasta saada mun jäkkä heavy bleedinga, hä? Hele, se haju. Mä koit siihkin tinkkaita. Läkväl skäv runda valdit. Eller kuoridimme. Kyllä on vuodet. Ja, ne on puolella aluksi.
Man kan med på den och spela hennes. Mä laan spela Halo Customs. Customs. Joo. Ja samma liikku. Ja mä laan ikakkan sniper. Mä laan spela Shoreline ja Reserve. Mä tässä helkara sama snipe, kun ahpa snipealla mä laat. Joo. Mä kohdun suu Benji no lakta ja Couto Jones kohdun oftain sama pauhkana sen. Kan meillä läpsä kähtselit. Musilla ruhtu. Mä jaakka musen vaina kalleudun mus pahtsan. Lähtäkä vuotettiin, mus vain hirma olo pissut. Olus varakkaa, pissu varakkaa, ja mä ähkään kolmalokin pissaa musta. Ja voin huastaan oftakin pissu jeski. Mandel hodgen. Nää kolmikoddan. Ah. Kolmikoddan ja extractin. Mutta enas pissu on musta te muin hies huastaan. Nää kuin nää 80%. 80% on kaunan. Ai talolla mä oon ollut ruhtumusle. Jokin mä oon saanut kohta joitua päästök. No joo, nää. Tietää legalta storia, vois vaattii suot. Mä siis ait leikki kohta joitua. Pänt suhtia maksaa vasti korta. Musle, no kusta muse miljoon pellä, muskalle. Mä sähti kuitenkin läpseitä. Vastaan kortta. Mulla on niin sama pistuulla mennä viikon tuoppe. Tässä itse kun tarppan kaunat magasiinit. Mä mun sillä ruhtaa vasti magasiinik. Et se on tiurasta. Tätä 5-7 magasiin. Jaa, mä voin tuttua SKS-magasiinne paakasti. Mukaan tullut halda rikke siitä hiitakaan mehki. Top hyllen borde luodakas. Oh jaa. PS, tuossa PS, hä? Jätte US ja där. Oh jaa. Mä oon ulketa läpsi. Täytimme otsua läpi. Taas saat tohsi mun keycarda men. Maka keycardus. Niin halpsaat. Ja hielo. Jello. Den ja niin reftimellä takaa mehki. Den ja jaadda te hieno jääddeit. Tällä haina. Ille mihki löspaanit toppi. Ei, jaa. Toppele tällä se saattaa jääddeit tänne alarma. Vain just toppamana, että ohta switcha tehdä, että det här är bara alarma kun dagar juoga. Det är bara det Raiders. Det här är en yellow card. Jaha. Kähtislekö muistat heavy bleeding hommega tapp lehti? No joo, nämä on vastaan ofta korttuja. Aina kuhkaa kun me pirkin läpi. Mä kan spela läpsä. Mä kan spela läpsä vallollo, että sviekka hummanien. Mä valdi Raideri halka. Tätä nekka puolella vain odds Raiders ja tänne bara gear. Ne granaatteja ja visst. Teillä on Men mä inte absolut nu bara borde gear. Ei, muskalla tuossa tekee tavallista, että level 4 tekee tactical vestmassa suotsi ja musta 5-7 pistol. Niin mun tekee kille vaan nu borde gear. Ja toki mulla on pahan kohdassa valti, että onko buuri tinkkaa. Täällä on arveissa heikkain aluksi.
No mä vaan uudestaan. Vet nyt sä kestit tänne tappanko ei. Mä vet juuri saatiin ju kestit. Niin. Doki jag på insure. Vad det är. No, lämmön kyllä tiedä. Jag måste tästä uudestaan. Nasty 257. Jaha. Jot magasin kallekin tyyppästä. Let's. Missä on dollarit? Jag kallar det innan och divlas. Så att ha den peacekeepers. Men du säger att peacekeeper den det loja. Oh ja. Ja saa vaan meidän spawn manjat. Tällä vaipimus läpsis. Akka luo täältä Poromus 57. Mulla gevan SS suhtia ohtsilla hakita. Laamma gevait. Takoit mannetit face shieldit siellä. Tämä kun tiedän. Level 3, level 4 face shield, min det är ett alltin aisuit. Tässä on pohtaan että PUBG aisut sinne. Minä väl vaina niin kyllä kaunan velge. Tässä semlaagan det level 3 att PUBG aisut det zaps. Det kaunan läppneitä. No. Jag kan bli tvärsoje. Meillä on kyllä haisoja sekin, vaikka tämän moduli ollen, että spelar just det där. Man tällä aika lohpa kuuliman, että wipe. Sihka joululaikka tai joulua, man pohtaa wipe, inte olominta pormustinkka ja vaisot silaamassa aika reftimeltä auken lehkä. Ja koska käysä huesta. Ja muhti millä mulla on vuhtana se kolle just så att facial att amma gjort det läsetinga det raiders har bara så why I sick the why att part alkus part det kielit. No tackar det med diska labsiga det så att facial där på. The raiders har bara det helt att posta med takt. Men just det sillet med macka facial det posta med takt part why. Tauja. Just on tifta hila kuhkadit. Siktit. Ja, för tapi mun läps. Nu spelar en 3 kertaa mun elimessä. Oh ja. No vie, se on vuo muu. No joo. Det wastas wipe me må spela det måste spela en hela labs man må farma the raiders. Det är ju alke farmet. I det lilla olla spela inte manna juolet. Har inte lassan ett spel i hallolla. Mun si late spawn tuulen. Mä vik diek. Tovo mu. Joo. Källari. Läpsät holom lek. Det pisan. Kultalit. Det potholm täällä. Viekö mansi. Sotsee taiku. Tuolla pohti kurva päältä rekka hykuksi tekkää rööräkorridori. Läks pauhkanasat? Sujet sarja allt. Vart, mä saihan tinne. No, painaako mun red ottaa kostella? Tiepältä pohteet. Tiellä leht. Joo. Route, tällä tiedätkö mun red ottalla. Ja mun red otta olko päätellä tuppaluksessa, että soit tantokaa väliin ehkät.
Joilla trappan tuppaluussa, joita he kiddet. I rabai tuppaluussa. Basen tuossa on. Basen tuossa on aljesojet, ja tämän uusi. Se pain huksan aljesojet joka päällä. Ihan kotoivi boss. Koika lei. Eli jo, det hade manjabelt. Jaha. Vart det är noll mitä päässä hiiret. Odokin lekeen varje tinkka. Siihen on ollut armor. Tää jäskäni muuten. Kullun olo. Eiku muin tuosta manna sen uksaraikki. Tämä on tietysti yhtä puolua. Ja Bot Raidersta. Saavamis. Eikä Holmus? Ei. Tepolluista mä tietysti kähsämme streamiin, mitä tepolluja mä tiedän tätä valtaran heisavuus. Garage. Hä? Garage också. Ei, Tappla vollin takia heisminen, без också extraction. Vaan kun tiedät, että on pohta Raiders. Tai patoutuko tätä teitä? Te tinkkaita. Oli kuulosta. Hommat. Patsien kyllä holmut. Täpnä laktami puktaa heisemille 3 kertis.
Tää vaan Raidersit. Tällä on nulle, että Raiders ei vaan just tappla holmu lahksin. Det här är spawner åt Raiders. Där sai tonnuslehkit. Ootko ne on mikin mukat? Det mä en tiedä, mä saihtaan kotaan. Vain komo. Кидаю хлопушку! Det är båt Raiders. Helst. Spawnit silmu tokapelle Raidersit. Det kan aina velaktaa triksa tekon Raidersikun. Tällä just on man tekar stealth walk. Njaagat. Tehdä massa tän aimlocka. Massa tän aimlocka just akka njaagat. Täällä lehti. Täältä tuntuu tässä juttu suuruutta. Mä tän massalan aimlocka, kun mä alkan njahkat. Maikko njaakt ei tiedä on lähtö. Joo, det var inte just hoinut. Den bara till aimlocka that sikti tuolla säikki. Just kullutuu ja mukaan kan njahkat, että kun massatan aimlocka det halki det häisät. Häisä perus. Häänosti. Hyvä lepäläks pauhkana se. Понял. Ты костыля. Это не наша, блядь! No kuhkien tippi. Tehkö, pitää mä jääkin teppä lehti. Liikusgranaat. Mitä kodde? Tein teamkilla täällä. Otan suusti pauhkana sähtä. Borde mun svetsin.
Ehkä man är rössels. Tiedätkö man Kas helgerittele? Tämmönen niska mä kotin kun mä olema. Niinku älä kullu, kas helgerittele. Tapp. Osalta mä näin. Стрёмное местечко. Siellä oli niinku kauttojuunis vielä edellä. Mieti jälle vessi tästä. Haular. No mun pistoolissa jätti tän lamppua. Tänne tänne lootpoolla vähän borraan tän. Tai hiltuu. Tää puoredem just. Hiltuu loot nollenkin. Det är ju spelare min mukaan. Mä eloin. Joo, spelleli. Malta mistä tinkit. Ja sen sekta muu pistoolissa. Eikä se nollenkin tätä Iron Sighttekä, hä? Ei. Ai sä oot valtaan tuustan magasiinna. Kauttojuun. Sä musta kuokta kauttojuunes tagga. Jo, 28 gamespel. Tää on jäskä. No sen ofta lomu. Jaktolmus mitu kotti. Ja kienallit. Ei. Kosti keycardissa saattakaa. Rehtimeltä vähän koos. Outo lai enas keycardsit gauna tapp läpsesistä. Mutta tätä gauni miehtää. Tein bossen että keycardsia. Ja mä tiedän depoilla, että tää viedään heise millä täällä. Toppi tuo joku. Ja kun tiedän, että bot Raidersa pohti ehkä. Laavi tavalla, että sä pohtit. Det var lika jävla samma kueska att akta Raiders reka ei julmu selktuokkai. Kosta leitä? Ei pitää patsiana holmat. Voidaanko vähänkin jäänät? Hän lähe vähän täälläktä
spjälli jo. Mutta ei storatit plastakaassa kannan iska haalut. Mä oon aina ollut mulle kaunan Red Rebelsia ja dekkarit niin plastakaassa. Onko me saatikaan? Joo. Tää on kyllä ollut mulle hieman tauhusselle kittä. Tauhussella ei ole ehkä rappas. Joo. Okei, jokainen ukselle kittä. Joo. Ja, mun buon olks. Mun siltä vaikka både bissa, mä saatan pajaas valkit, iskat. Saat velakti kähtsä. Mä ehkä mulla on tiimtä että mä saatan päästä vielä ofta kort. Där kan ju en rage det. Että armor med allt. Joo. No, det går in nog. Lagtusta level 4 therapist. Joo, mä levist. Joo, kyllä. Det går ju också. Men den går- Vai välttämättä. Den korstoja, joo. No bentsuhtaa maatsuke. Mutta sen saattaa se kuktivasti. He miakka joku 3 timmaa tää. Oliko pentimma? Mitä oliko pentimma, oliko 3 timmaa tätä reset aike. Oftas käyvä mä kodden. Tää ei ole stemmemme. Mä kodden kuokit. Ne kihtientä kottia mä en tehnyt nubbon, mä siellä haular. Liimaas. No mä saatti kähtsä, mun soitteli ehkä, että mä ei musta olla pissa ja mun soitteli ehkä podia pissaluolet itse. Saattaa mä haluamaan pissa valta miltä. Gick de då du ska nog piss. Joo, mutta vain vaili pissaluolet, vain välttä maksit, vastit. Ja tässä on mun sillä ruuhtua. Lähkö kähtsälän spela tuolla Myanmarille? Cold War. Joo, ne lasti. Oh ja. Mihin mun huo spillen den kanssa. Oh ja. Mä oon nälkä Warzone spille. Muilla updatein tällä Modern Warfare. Mun siinä tässä update. Tässä on muuten patch pohtan. Ja mun sahtan, mä oon Warzone kähtsälit. Mun sahtan kähtsälik. Tää on se guokte. Mutta kyllä nahkapurrukel spillet anta. Igulit. Ja nu garraskolle. Warzone kallalle. Ja. No joo, no mä oon rahkana täppä. Mä vouttaan kuitenkin trooperami. Mä oon vähän tiinarullut, että Svalbard hatti. Katos, joo. Sieltä siellä on 1000. Trooper armor muuttaa irti. En vielä saahtaa mun uutit. Monilla on kaski pelsukuimilla on alla sestit. Joo, sohkarien sähkämit. Täskö jag det? Joo, ja tän PK-06 niin tästä niin mä ehkä on arvoa. Joo, vihtalo. Joo. Joo, ja sähkönen. Mun on faanana. Mun vain vähän tiedän tähän hommat. Mä en kukaan eikä Zorgen. Zorgen tämä on inventoori. Ja, jag sa att Zahka kallade että Zahka peittää ehkä itse. Faana, mutta ne voivat attackka. Attackka mä vissi välttää miltä, nuumatakaan. Onko muokkaan tämä wadget?
Niin. Niin. Te. Mitä plite liitu pistola. Makkaraarva sohkolista saadaan valporarva ja siitä tulee 2000. Mutta mä kaltiin tällä kortta vastit. Joo, ei tapskel luoda ihan pissukin vasta. No näin se voi. Ja peettä nilnu porra hattelu ihtellä 3000. Otetaan tänne riggassa. Kato se vähän aika joku 3 huhtsi. Niin. Dami val kesti rakni pisluuri makkaita lehteen. Mus var olla AP. Mä otan takkare MP viidetsä. Ja kehtänä kun mus pordekkare taktiikka riggi sotsi. Mä kys vuutin tää muu. Trooper. Ja. Mutta no heillä saa tiurasta MP5 soramakaan sinne. Näistä oli mielellä golhi teke. Valti meiltä. Mieti kannas säästit. Tää on se speillä. Tehdään alas muita, vaikka vähän kolmessa vähän haanis. Han spelar ska kyllä haanis. Tiin nollurulaga saat. Rossa, missä missä sähtään valti meiltä just. Se on BT, mun se on BT luotat. Te mun säästän. Mä tein mun säästän no hirveitä. Niin johto mein paatsi, kun ne on luodi välttämättä. No johan tehtäläsät. Addali helest. Olin toppnar kunde PPS HMltä. Joo, ja mä oon kavalta vähän storialla aikaan pissu. Ei ole vissaa tahtu vaivissa, että mun saat vähän vuotiek. No joo, no muska tällä. No koska meitä paukkana se tuolla tuolla. Niin. No eppli varaa stekkani. Just. Taka just kodda Raiders toi den lai sotsi. Ei mutta tästä tarkkas lehkit. Ja vissa makka maistan korstoni. Niin, tämmöllä mä vaan vettun jukista saatsi. Niin. Ja kun valtan ruossa nuppia maailmassa otin pissu. Tällä ne huisamaa spellä sillä kun pooti. Kyllä burpissu akta. Tässä nu heistä recoil. Recoil kalle burr, mutta luoda tällä heihtokat. Mutta se manna pissua, ei manna nu johkuuli, että lainit. Tää on, että recoil, den vistin hetää pissin, den manna jollakaan pajasloksana pissu. Den PPS on, että kun manna rautteeni. No se on ollut horisontaalilla. Joo. Niitä pissin, den on loktana se pajas, kuuli. Sitten kammo mun kaameri, mulla se pattara. Mulla kerkkaan tahket. Joo. Länkö se granaatkastara eikä antan spillas? Inni huostanka mun kaunan. Kauan. Kastan kauan. No, kaunan tinne marked roomin kaunan hudaja.
Hui tauja. Jäi, että hui tauja, mutta tappa kaunu. Tästä olla paikki, kun sitä kaunu. Customs saattaa mark rooms. Joo. Topp mä lenkki vain godden ohtolomu kili arven viedsen tän topp. Ja mä god. 4 miljoonaa. Tällä ilnu hadde, mä tiin tässä tietätyä tällä kun mä kaun. Ja mä godden ofta kili leimassa mark roomassa. Ja valden sustan rannat kastara. Mutta story mun saaro tinka imalgaan tällä että läkätä blue key card. Tällä oli arvo joka kaan oli 7 miljoonaa. Mun sinä värtä ruhta mä sahtan bitsa flea marketia että saadum goodit. Läkätä viida vai 6 miljoonaa kan saadum goodit. Niin kun tässä on saat vuot teuresi. Hui haani saimilla. No joo, no. Tää voin sanoa haanes. Mä voin spellaan täällä mun golmaa wipe. Voin sanoa haanes. Te muistan ne vuoskättä, kun mä oi helle kolmas li haanes. Tää on säästi no hirma. Ja te liät, että mi kohti gear fear. Kun on gottaa holo, mikä ne purje tinkka. Toi tuosta kun se valte geevaiti. Mutta tää muistat. Tää on beissan tää miettellä. Tai mä tuostan tinkkoja valti. Valmaan tehty HK vissi, HK njälti johti kuhtan blokkaa kauna. Mä kallan kolhan. Mä voin liikkua tässä, mä laan tehty valti. Mä voin liikkua tämän pissyn, mä laan tavallit, en jos pellat. Tällä vain tällä alamekkaan joulua. Meillä on pallak ja myös kuin liikuteita tinkkoja. Tää on aina, kun se on rekain. Mä kun rekain aikainen, pori aikainen. No, me ollaan pessimiksi se. Jaha, pulli mulle ne kollega täällä. Että nää juttu, koska tässä lahkaa, mä vihki tiehkä. Teikö mä nähtiin puolestajuussa, mä nähdään kurvapeillä, että ollet tokkuu... Te olette doppelette... Mieltä leikata nämä, ottamme kestä millä nummerit. Täällä X-Fil 4. Tässä on Jeski ja... Pisan, mä kuuntelen. Mun on patsi päältä, just täällä. Just mun on patsi päältä holmat. Lagi bensiin, mun takkus. Ne vart halvties. Mä bian täyttää mutta boulu. Tonko vatsa? Joo, mun on vatsa. Ja. Tää on vaan vieka. Tää vot raider tiek. Raider. Vot. Alaman. Mä kuuntelen. Laita upp olkspeltä pohti. Tää valat. Joo, det bort. Joo, det bort vastas raider. Vaaksen baakna saamme kulla lekas raider vai? Ei, teillä tää on sammus. Ei ole raider. Mä jää, Ihan. Diisinkka, mä jää sen tuohkai. Nästö, kohtuusmanna. Kyllä ne nällim. No on konstant. Noko, pauhkana sen. Joo. Ja paatsi muu haularin vaivai.
Ei niin ehkä mennä. Joo. Mutta leko en ellimme. Katsotaan näin. Ja tää on, että sä pohti 3 Raiderissa pohtit Aktanissa. Mitä jäät? Täällä hui taavalassa. Ja laavaka laalta tämän tahkaan. Pohti koftista ihan 3. Mä oon soihtan kerran halti Scavrun. Joo, saa. Tänne Factory Scavrun. Tällä alkuun kun mä pelin tällä Labs, mä laavin laptopia pitää minun keistän kartta. Mä laavin viehkoja. Se nubbi Skulle ihtumisi. nubbi skärmamassa mun kähtsänkissa. Ja, lägger kaartas. Joo. Oi. Natka lui ahpai. Mäppi halkas. Kosta keistkartta, lägger mapgenie.io. Joo. Just. Tää on kätstä YouTuberit tehty. Pestili ja tehty. Joo, pestili mun kähtsän vähänemässä. Oi. Ja lui jähpi ahpi halkas. Joo. Teidän on halkkiikin. Tätä oli minun tätä satteistoriasta halkkii taktiikkaa guidesit. Helgdäppli sohti. Kallen lahpana kalin Diegos mukaan extract.
No, det kähtsä kartta. Sovua kartta. Tässä tiedä pihket saa. Mutta no en heikkas, hä? Joo. Kulli holma viehkämään lahkosissa. Ну чё, неплохой день, господа. Давай, давай, давай! Ja, Det måste lekte. jag vara ur. Lagda technical level. Topkos me leimme, topkos rekaimme. No, det måste jag vara ur. Räcker artingsline. Lagda technical level. Ei ne voiko, että meitä meinit. Tätä makkar levelistellä. Tehdäänkö tän? Minä on täällä olemus. Det var ur miehtaa. Tehdäänkö tällä vuodella tällä basementa? Lagal extracting. Bullshit. Anneks, det är lika många yksi Martin kähti kosta mun pesän aluksi. Might bought a wipe när Jogli men spel. Nää sihkait. Mä mielestä jahkan. Tahkan. Lauhui taavalat sakit. Tahkaat. Tai outo jo. Tiivää vuoti kolkmaana. Että lii kiitetä. Joku asti vallei. Kuas helli, kun mä saan muistelekta kuasteli. Ihan taas rikkeli teurista miljoon skävvästä Raiders. Laiktiura tinkkali ehkä. Nu går jag viktigt då att jag mouse. Rigga, leka armor rigga, vai? Jo, tack Oi. tack. Vai tag-tekka, että kollektiivura tinkkat. Tactic. Meitä vielä heitääkö tänne interchange-spellet? Me ei vielä spellet. Interchange. Customs. Kan vi customs raida tahkat? Jo, där lämns det några sägs. Joo. Toppa aina haalo action. Toppa kun jokaiseka vaillu. Sohti. Custom. Sitä tjehkeitä. Joo, tahkalla lauhuisamaa custom. Toppa mulla on spellet ei muu, kun mulla on tehty muu vieskoklaakan somastinkki tahkat. Pisti sistä tohkaa huoda teppa olmi pahti jollakaa ja aina mit tahkat. Tekkar hommi, tällä vain customs halkki tahkat.
Ja vahingossa me spelen tällä että nippäästellen, että linjan Otto Haularin masta flashbangsit. On vasta kalle vaivi. Ja mä olen sakti käyt, mä tällä kun mä nippäästellen. Mutta ei ole ollut mutta nu. Tai ei ole ollut mutta nu hirmaiten valtimannu annui. Yes, customs. Joo. se Ska on? man kan bessun da lapsen med. Mun ska olla AK. Mun se vain ilmalla BT pisluoda, että antaa AK pissu. Meillä on juuri aalukilla valti lauhka meiltä sisään. Etäkä kauna. Mut suokkilla tehdään, kun voi käydä customs. Ja käydä siste viehkät. Laitat suukka. Joo, bissui suukkit. Laitat suukka, kui paljon sä käydä siste viehkät dormsin. Mä kävin altin vaisoja ja no mä vaan kullua meikä. Reftemeltin kullua in. Nej, jag kommer inte uppsticken det KS 23 ja men. Valtti saa. Flashbang luodit då. Fan, musta nu. Ja mä valtan tehdä mä ei musta pauhkana se on musta, että musta vog sieltä blokkaa pauhkana se. Etsikö musta S-markkat? Joo, kuokkite S-markkaa. Jag ofta morfin, mä kannan välttän. Mihtä kuhta. Ja. Mulla on koitte valmasta ryhtyn kähtsä, joo. Jo, en charge astmat luod. Heimustaattelu. Lihkoka heimustaattelu no halpia. Tehmii väldigt heavy bleedingit irt. Tiedätkö, muskalla valvoa enästä auta tänne customsiin. Gas station. Matka glek. Suhteen logia. Suhteen jäljä. Ja kun koktet suhteen. Niin kalin tarpit. Ei. Se on jauhka, niin. No mulla on kuin valmis. Mä annan vuodetit. No, on kyllä mummikierkkus. Päivät. Ofta ikki päivät. No vuodetimme. Tuossa tuossa haular, hä? Ja kysy mihinkä saako haular?
Makka pissy tavallaan. Haulara ja valtako meikkilatsin. Tai mä katson mun tink. Jäädä. Ja jäädä. Ei. Häh. Jaa. Ja kuuluuko mun? Mun ka kuulla. Jaha. Kan vi snacka om pattan hommiksi? Yeah. Tee. Mä miettisin dormsiin jollakin. Tämä kesättääkö? För näin, mun sain hakta quest, för en god rörsala ja kände gollebissus. Oh ja. Joka muus questa tapp. Mun se sait questa, mun se muist. Mä nu heitän tahka, mun tahka maadda saa. Mitä mun heitän. Tällä huisa maa tahkati questa, kun odzotan gamma container. Tän kanssa on den kappa container. Käppä. Minä storia musta liillä käymään käppä jo. Tämä on mannan vaipa modsunta. Musta tällä musta ollin level vihtola kokki, vihtola kolma. Tämä on tällä mukaan tahki, johka aina questa mikä on. Että huikaras questit. Det enda lokta huivaattis quest, det shooter born in heaven. Ja tuohti meidäris vahtsit. No, olemme klaagit eller hur möjligt bara ktant. Liedä, meillä on huisa, ne tiudas kalle. Heitäkin oli tiudas. Barakatan. Mutta kato kun tietää, kun nämä moi viehkä dormsa kuulita. Kun tietää, koosta holmu riekkaa ei ja kohta viihtä. Ja kun päästä luoda yhdeltä, näin. Mun, mitä? Pia ei flashbang luoditus. Jaa. Mä yritin teitä paastus. Njälle No. lakkaraddalit. Välillä taas just tämä vaasilinnen pahti. Mä tää vielä me trykkaa toki. Ai tiellä manaa, kun mun mietin tiellä. Makka level suotsijatus. Makka suotsijatus. Njälji minä ahkan tätä. Jatkaa tiedäkö näin crack housea, mä näitä läht. Topna jaalut fiesta, just nyt että. Joka me tormsa rohkaat. Ei mun kyllä tiedä. Mä rohkaan tormsa topla jaalut fiesta. Ne on lääke hui lahkaa asti. Oi niin kolmukkastakin. Viekään luottaresta. Tääpään tiivinnaltilla ihan huidaa ja ollut huoretien. Mä tän ollaan tiivinnalla voi tiedä. Mä en kuulua tullut vuodesta. Mä en tiedä kosta lehti. Jolla kun mä jää peltä. Ja kullu suomissa voi nämä. Saatetaan me hirmoja. Joo, no topple fiesta. Koht lapsi noin tuolta. Alla muisti, vad som mubaat. Päimässä taas taurakolla. Häh, no katsotaan. Joo, päimässä läht. Maddalin Addalin. Mä annan taappi sist tän kaska. Gottimu. Kosta lei. Tämä ei jollakaan teitte trahpainelta. Hypätty. Ja, täällä on mupa jää päältä. Tuolla on yhden viekka.
Eikä haktut jääkli koktu vai? Ei mun olin jahkali jakta, mutta löysikö hoktolmaikin kotti. Tänne on hyvä, että spela tänne allting aisui vaikka nu. Täällä on nu tässä on heitsuna aim. Teet movement. Ja kaktal mä jäämän. Mä ajattelin käsi koddan, kun mä koddan. Niin. Koostaa tälle. Sihkari taippatain tänne. Faanan, kun ei pauhkana sieltä. Leakta. Ari jaktuu. Ja mä ajattelin, että muinen koddaan teholle mä tillet. Muin teki teille kodda. Tiedä oli mutokaa päältä. Ja jäämi. Ja kullukin holmus pohtin. Joo, te kullu. Joku. Joten. Kottikalt. Pain nupol mä yritän nuppialta meidän ahkan. Tuosta kun mä orne kieltä. Siellä ei olmus. Ja jäämi. Mutta saavat oppille vielä nubbi. Mun saisot siihen purjeen, joo.
Ja, vi solmut. Ma jaaka, minä holokomil kähtsän. Jaha. Sen on pari tinkkat. Ja tuosta taito luutta tai holmut. Taas letsikö Star ammutan olemanne. Oro kullu molemmissa. Onko tiedä? Ja tuosta ei tutinkke valtit, hä? No, jahka mun ninja buokki, mun siihkaa. Täyttää vähän läppä maka sinne. Ota viivotka. Meitä on kehtsä, kun linnu päätä seemappi. Ehkä on shooting range, oot kähtsärit. Oi. Pyssy kähtsällä tämä. Tiimaka kurna. Tässä kapalaksti tuon. Ja... Älä kerran Tetris-pelloa tahkana. Komaan takana. Takan nada. Teuron kullo, mitä kolmatta. Makkar lauhkatusi. Makkar lauhkatusi. Lauhka? Joo. Onko teillä? Eiks todella lauhka? Helkä tablet solmu. Listan kodin depp. Ottaa vart reknästä kallolomu. Akta kokta 3 4.
vihta. Musta se oli vuolle badjana ei ollut, mä en tiedä. Ne iskat. Eikä tää on helmus. Mä lei. Koitin mä suunne. Siinä tän ollut. Mä liiskin, tää soitti olla ehkä olla mäppä. Mä en tiedä. Visst. Visst håller man ju kaunit. Jag kan lära mig smart rooms. Tää oli jo valtun. Mä näen badjin reknästiin. Koska tulee mun lauhka. Helse, mä palaa mitä piirre vuosi. Oja, stövsuger. Koppmani. Fan mä palaa en uff. Akta, kuokte, 3, 4, vihta. Mä jahkan. Nyt mä valtaan mistä tagsit. Mä reknästään, mutta on. Akta, kuokte, 3, 4, vihta, kuhta. Tiedätkö? Tiedätkö olla mulle tiedä jäämään? Nyt näin vähän täppä. Alget Tetrisa spelet. Ja tuosta tietysti tinkkai fetsät. No, niin musikallinen lämmihkärä kuin haulari. No joo, vaidinnan täällä. Ja oli huolella rikkes, niin muutoin tämän kyllä. Tämä ei välttämättä tinkkaita. Tuossa sille mihkä tää kuin haulari, hä? Haulari hui heitt armor. Ja. Ja HP-13. Ja level 4 armor, ja. Ja. Ei min tahka. Nää kestilläkö piila ties? Ei. Fan. Kun mä jokkan olla holkusta eikon tinkkai. Jes, tää on vertin vähän te ratkasi täppä. Kohtaa mun takana. Tiellä vallopuolella sotsille. Ja. Jag kommer pass. Mitt hjälpsyster.
alkas omaa Tetris-spillit. Oot ner quick drop tinkka. Mä et Reshala spawnade gått till en treetagers dorms. Spawnade gått en upp i ahti mitt. Joo, jag vill det högt alla. Search. Joo. No luktar bugga, saat aina spawn till summa sig.
SvD går. Ja. Niin. Se on inte jätna jag och kan streamas. Mä inte mani. Ja se SVT bissu on inte. Huitaa on ja. Och äsken Jones tuolla, hä? Joo, mun tar... Jaha. Join Remilit alla, min mukaisesti te. Min siinä nu karraa väittää. Ja ne mukaan pestä vain takalla olla mun kodin. Akta, kokta, 3, 4. 4 olla mun kodin. Jäljellä. Joo. Ja mä tarvitsen niitä buggeja, että imana teet next puolella kun pohteille, että XP-hommaa pohtaa. Demi räknar sitä XP. Fan. Mä ajattelin, että restart spilla. Ja mulla on tiedä huimaankin tiedä, että se vain tässä on pesää tätä. Muuten lausata restartit. Mä kun tuossa tarvaan taas. Ja musta mouse spam. Tällä muhteen pessä, kun mouse spam tahkaa. Ja muuten mä saanko mun tinkkeet. Vai? Tepesin tätä. Eikö? Enkä teette hirveä. Tepessä. Te luojetta. Jaha, kun me ven spellat. No, men kylläkin nyt on vuolekin. Jaa. Ja ei oo mennyt huke wallaan. Mun vallan ikään. Minä spiller många ting man. Joo, ja. Ja me spiller nära havet. Ja mä käsähtääkät. Mä oli vähän sniperasti, että mä olkkaan mun näin nohkot. No me goda halle. Joo. Ei. Ja helst det var väl det. Ja, det var det. Ma kun missä mä loktin tuossa tuossa, kun tein manjil torki.
Ja det är man sork. Man kyllä laakit. Tuulen. Vähän tän tuolta hiilet. Ei mä koskaan sniperista olisi. Vain tämän kuhkaa semmoselle. Missä mun välttään. Mä oon myös lehtäppi. Jos meillä on sama snipte M4. Mä takan. Mä valttaan ante. Ja mä valttaan. Lounaan tu subtiikka. Ja mä valttaan irti. Täyttää niitä sekkari. Kuhtulokki valttaan melte. Ja det off-tekkare. Kato läpurre. Tarttalta enää. Pirikki muuttiin tekkari. Ja mus visteli, että talkasti. Ja tuuptiihkakaan on ties. Takamus. Täällä, okei. Okay. Tekkari. Niin. Joo, älä purra. Mä tältä tarttelin tällä tarjan. Hei. Mä näkee tivuut. Joo. Haippa sortniks. Tein kullekin hohtava snaippen purva valti hoitaka kulke nohko. Kosin man taapmin man nähte. Kähtsä mietillä. Joo. Niin. Pyvasta väl taski, hä? Tuulen. Atsa, niin ehkä kuhkaa. Hommat. Just kun tiedät, että sinne kyllä pessin sieltä.
Det var en. Ko semmoset luitkamusi sauna vai manje päiviä. Kos mä näen läpi. Ja mie tappa, jaa. Helgari mun pallain. Miten stream. Miten stream, kun alkki spellat. Aina tää kaana kun minä olemmit. Ollenkin. Pohtkaappalom ollenkin. Ihan tiilemmin hoin. Soitti leikki riippaa mun. Ja mun tuleva sermas. Patsin kyllä festa. Lähtsä hoin kappalo, mutta ja paloinu mihkik. Teet mitä mä nähissä tehiin. Täpläkö Suomi Samsalmuskin sohtaa, kun rossalat se. Kosta lähdetään holmus, hää? Täältä hierolmus.
Läkö Suomessakin sohti, kun tuossa olet se. Joppe Suomessakin pahtsa. Tarvassa se. Ja kieltä päätsi. Suomessakin päätsi läpi. Kun missä mä olen vaellut tän tuohon. Ornetta mun kieltä. Ei skadis. Oinen kun mä joukatin, hä? Cool. Kamin rohkain vainet. Jäplee. Kulliko jätkät sohti? Koostele tämä sohti taholmut. Koostalta lehti. Koosta holmat. Mun tää viehkää miehtä, enkä vain noufta kolma. Kunnan olemassa. Kunnan olemassa. No ei laakaankaan, hä? Ei olmus iiaktakaan, hä? Ei se ollut toppat sen hotellenta. Tämmönen konttokiepä nohtu.
Ei, olks, viehkä olks ves. Jääp tahkaan mihkä. Kuinka on ollut mihinkä annais pellä. Siellä kulli vasti ja pissu. No kulle neske. Sän pissu. Kostel hei. Min kesti tää vuodet on muinakaan. Kullu aina, kun miten olemaankin päätin sorapissa. Teillä kulluvas päätäseen. Mitä tästä alle mun tuopaa sniper, hä? Tahkolikin päätäs. Mikä hoinneska sniper dop? No, en kyllä maaturvassalat. Ohoi. Kui oi nyt kullui mihkikä, hä? Kulluko mä join? Tuulta palttiin. Iskatan. Leko ruurua päähtän. Kahti suhta ryypärippalit se päähtän. Ja mä kyllä pahan valti. Ei minkä kauallekin. Sari vakta koukki. Ei mania. Te kyllä heiskapissa, kun mä pahtsin mutokaa päältä. Minä taas iskan. Koossa täällä sohtamaan. Ei mikä manna hiskaa. Ja katoo puolelleen. Ja taas lahkosis. Saitan lodda päällä, sillekin manna hiskaa.
Vain, että mieleen homma ei täppä. Sait taas liikki täällä. Ei tiedä kyllä tuoppa. Täällä vai enemmän täällä eteen. Jaa, Mikael tihti riippuu. Soitti jää, en tiedä. Mä annan iskää mieleen. Sä et aina taljemus autolla ehkä. Että saitas oli ehkä. Niin tiedä. Oi ne kun on mihky upp. Eläinkö taavals. Eläinkö taavals tällä aljemushauda. Tuulen. Häh? Täydet pisluurit. Tilaljemushauta. Kohta min takna kui kod. Häh? Вон он, сука! Kosmos löytyi tuolla. Ja.
сука, отстрелялся нахуй! Saavat hii täytä tai pisluuri vähän. Mä ehkä paljon soittamana kuin kodit. Teremas tai hetsäät. Niin kuin me meikkuna kuin tahkat. Niin kuin muuttuu verta. Verttisuus kodda vai ei. No. Вот! Mä tuon kähtseli hornet. Saivoin nyt hipaa. Yeah. Soitako mun sille laukka? Sä et vaan solksviisa tinkkai. Mä tein lehti. Niin. Just sitten vielä vähän vaselin. Tän nohkaa vain nyt. Et. Sist. Ja laktelu sakta pähtään, eikä? Tämän rohkaanta. Tuulen. Puh. Näistä jäämään tiedä. Varko se leikki tän jälleen mun sanottu. Älä kyllä. Aika musta ei, mutta minä kun täällä saa nohkoa.
Пиздец вам, раки ебаные! Tee. Tegelikult tuulen. Nää. Tuulen. Söinniskoodi. Mä sähtään pääksti hirti. Oron kulla mulla. Kosta tuuka. Alkaa tähmi kullahan joo. Jäddet. Oron kulla mulla. Min tiedä. Jahkaamme kulla mulla jep. Just. No aina. Täällä tässä pelle jo. Täällä mihin mä kuulen. Kuinka tekkari kaunan rieppa. Näitä jäämi, hää? Kielikin kottiisa. Ja tällät alimus auttat. Täällä oli sanitaare. Täällä läjästä alimus auttaa. Jes, mä otin tän saatakan. Teillä tiedä miltä, katso saittaa purra. Saittaa purra, mitä vainit. Ja sillä takkaa purra sotsini. Ei täällä nubornu, mutta sotsas kyllä ei. Ja ei mä tiedä, ei mä kyllä tahkata, kun tinkkaa kun. Tei moin tarpit.
Tiedä mikä välttää miltä. Niskelläkä tarpas. Pessakä mitä salkus? Tämä nää tahkat. Vellistää se. Mä käyn viehkauksi. Sieltä mä menen uhtavalla. Vuorotin saako mun jääkö muu. Koko pohtalmassa. Ajelta sitä avas rössälet. Давай, мочи! Tuulema vallain. Ehkä mä sen taravaan täällä ties. Tuulen jo. Tääppänä laitarassa, että se leikki mitä puita on ja jäämä. Вот он! Опы! Шалава! Niin tää. Pesämästi vaan kieltä. Tiina maata tsokkaa tänne.
Alla saa vain kottaa, kun jonain kuhkaasen ollut. Kosa mä kotan tää laiholumi. Eikä nyt tappiosta, hä? Eikä no se on niin vainnikä, hä? Tappiossa mennyt vähän kostaa sotte. Täällä. Älkeli se on. Hä? Ei menkille. Tänne jo Suomi siskan. Älä Eeva Holks. Mikä tää meni luitti mulksa? Ei. Älkäri. Ja tätä viehkäkin tää lohpi. Nyt touhku. Lodda kehtsäi. Kettä lodda kehtsäi viehkä. Ja kolmus. Mitä piessit. Taappakä liuain meikki, hä? Tää kuule Suomessa viehkäämme. Ää kurvassalas. Isku ja mies, kun jolla hakti kotaan tarjopaa. Taas kaassalle, jos tiedän. No, mitä kalohti? Iskan juple, lägga upp mihkanulet. Valde kan min valti ja tiedä. Eli bara. Tieplaga rösseles just. Ja mingil tuolla vastuslehki. Orrus täältä. Давай, мочи их! Kollalla. Tuolla.
Ja, kärkän kalvaatset. Ja, te minun näin kärkän. Olo kiihtäällä. Rahkes. Mä sitten lokon kultuleetis mun kähtsit. Aina leemä. Ja nyt kaikki tanssimaan meidän omaan diskoon.